Missä asti sä oot? Mä oon nyt täällä kivillä jo. Okei. Okay. Tarviiks joku Emeliä? Eiku ei tarvitse Emeliä. Ei tarvi. Onks se vesetä sisällä? Joo. Tuolla mä näen sen pään. Tai näkyy. Ihan pikkusen otsaa näkyy. Missä? En tiedä jäikö. Hell yeah, brother. Hell yeah, brother. Vito nähti. Loppu.